Tuotekehitysprojektien hallinnoiminen kansainvälisessä yhä nopeatempoisemmassa ympäristössä on haasteellista ja aikaa vievää, jolloin riskinä on, että jotain jää huomioimatta. Me RD Velholla olemme iloisia voidessamme tarjota helpotusta työtaakkaasi. Monialainen asiantuntijatiimimme hoitaa niin isot kuin pienetkin teknisen dokumentoinnin projektit asiakkaan kannalta helposti ja laadukkaasti annettujen aikataulujen puitteissa. Me otamme vastuun dokumentoinnista, alkaen kirjoittamisesta ja kuvittamisesta tarvittaessa aina web-suunnitteluun, kääntämiseen ja julkaisuun asti. Näin nopeutat dokumentoinnin valmistumista ja säästät omia resurssejasi yrityksen ydinliiketoimintaan. Saavutat myös selkeitä mitattavia säästöjä, koska tarjoamme sinulle valmiin nykyaikaisen dokumentointiympäristön ilman omia työkaluinvestointeja. Ammattimainen dokumentaatio on tärkeä osa riskien hallintaa. RD Velhon asiantuntijat tietävät, mitä dokumentaatiolta vaaditaan ja miten se on mahdollista toteuttaa tekstinä, kuvina, animaationa tai vaikka interaktiivisena kuvasarjana. Olemme velhoja alallamme. Ota meihin yhteyttä, mietitään yhdessä ratkaisu sinun ja yrityksesi tarpeisiin.